Mä oon ollut huolissani susta. Sä et oo vastannut puhelimeen. Ai. Ai. Täällä on hirveä sotkosta. Ties mitäs hiiriäkin täällä oikeesti on. Niin. Ai sä oot nähnyt hiiriä vai? En mä vielä. Oot kuullut? En. Oi hyvä. Tää kaipaa kyllä nyt apuja. Mun on kyllä nyt pakko soittaa. TP on kuuma linja. Täällä neiti Action. On osoitteessa Koivukatu 72. Täällä ei oo siivottu pitkään aikaa. Hiiriä luultavasti talossa. Joo? Onko tilanne vakava? Tilanne on vakava. Ainakin 9,5. Apua saman tein. Selvä. Laittaa porukkaa tulemaan. TP on kuuma linja palveluksessanne. Neiti Action kuittaa. Tänne päin. Tulkaa. Nopeasti. No just. Tää on kyllä likaisempaa kuin sanottiin. Eikä oo. Hei Maikki, nyt pestään ikkuneet tuus tänne näin. Ja kuten varmasti tiedät, tänne pestaa sun ovi. Vau, missä te ootte oppinut tälleen? TP on kuuma linja hoitaa homman. Vähäks siistii.